Uusi runosatukirja. Louhi on pohjoisen väri. Minun ihoni vapina. Se tulee punaisesta tunteesta. Tahtoni avannosta. Joka on syvä ja avara. Armoa Jumala minun hakatuissa aisteissani. Mutta onko armoa jalostetuissa ajatuksissani, joita tunnen? Kaukaisissa askelteni, rumisissa huipuissa. Onko se rakkauden punainen vai kuoleman musta? Muusalla on aina pirskahtelevia värejä, pistävässä värttinässä. Onko värttinä taivaan sininen, oranssi, keltainen vai punainen? Havutkin neulovat ja havutkin kaipaa. Havut myös lämmittävät yksinäistä sielua, ihottomien sienien ystävyyden arvilla. Olisiko villapaidat niitä auttaneet, vai onko todellisuus vain hyväksyttävä? Viininen maailma hakee paikkaansa puolukoiden nuhteettomuudessa. Vain karhu on puolukoista onnellinen. Vispatuissa kämmenissä kermainen väri. Olkoon ne kämmenet isot ja turvaiset. Minun teeni jakautui eri mieleni maailmassa. Onko se hyvä? Sitä en tiedä ennen kuin vasta muutaman hetken päästä. Kysymyksiä vihreiden tiedemiesten mustissa kuohuissa. Huvuissa. Onko se tästä maailmasta vai älyllisemmästä tulevaisuudesta? Jossa kuutoset ovat aisteja haukatuissa tietoisuuksissa. Värit pehmeitä pilviä. Unelmien maraton luennoilla. Juoksen eläinten kanssa ja kalat pomppivat käsieni virrassa. Ja minä uin lumpeiden seassa, jossa ulpukkapossut syövät sinun käsistäsi hiiren virnaa, jota olen kerännyt kedolta kävellessäni. Ilman sängyreunalla haaveilevia silmälasejani. Olisimme pulassa, sillä vain siten pääsisimme takaisin maan pinnalle, meidän taivaskorentojemme selästä. Sateenkaariportaat laskeutuvat maan pinnalle, jossa Jeesus avaa yhteyksiä käsivarsiesi maailmaan, josta palautan tähdet avaruuden sinitaivaan, joka haukkoo henkeä. Minun valani itkevässä korvassa, olkoon tuo itku iloista, jonka olen sinun kauttasi kokenut. Ja toivon, että voin palauttaa sen ilon takaisin luojalleni, täältä helvettisiementen abstrakteista, purevista pakkasista. Haluaisin tuoda sinun Saharaan, uimaan hiekkakylpyyn. Muumilaakson lupaukset. Kuoriutuvat näistä tuonelan mukeista, ja pieninä ne ovat herttaisia, ja kasvettua ne ovat rakastettuja. Vuoteiden puhuessa kansalle kuin Elia, seison Lontoon puistossa kertomassa ilouutisia, jotka kuulin peikolta kameramaan kissan tanssiessa, tankotanssiin. Peikko tuli se mistä hyvänsä, uskoin puheen siltä seisomaan. Sillä sen lehdet omistivat kaiken harvassa talossa asuvan tiedon, mutta värikkäästä puutarhassa lonkku istui kuutamo rutussa. Yritin suoristaa sitä, mutta se huusi niin valtavasti, että koko tieno raikkui ja sienet punastelivat. Metsän täplikkäitä korvia, joita kuuset yrittivät peitellä havuilla. Ettei muut näkisi niitä. Pitkän takkuisen ajatuksen takana on lempeä voima, purppunan ajatuksen hauiksessa. Onko siinä ideaa tähän maailmaan, jossa tieto elää tarhassa kuin lohduton barbaari? Antaisin sille suudelman ja päästäisin vapaaksi, sillä ketään ei saa kahlita tyhmyyden lukitsemaan pyramidiin. Ja vaarallinen aika, joka kuluu ilman hyvää käytöstä,
vaikka sitä kuinka maasta kaivaisi. Kissat peittävät uudelleen ja jäävät vartioon jääveenä kastumaan limusiinin ajaessa ohitse. Oliko kaikki sittenkin vain kangastusta? Ja Peetro Hietanen vastasi kysymykseen, että näin on. Ja pullan viipale avasi vihkonsa ruokittuaan ensin leipäjuurensa. Seitsemännessä ja viimeisessä hengessä pudotessaan herneen palolta taivaaseen tavalliseen maailmaan, avaamaan radion aivoituksen kokonaisessa hipaisussa ja säätämään sen oikealle taajuudelle. Paistuin pannulla jäätyneen planeetan uudelle ajalle, sinkoamaan sen tulivuoren sisuksiin, jotta se lämpiäisi taas. Mutta sanat oli sekoittanut tulivuoren suoliston. Mutta sana oli sekoittanut tulivuoren suoliston. Se sitten epäonnistui, mutta jatkoin matkaa. Jatkoin sitä laittomasti kylmällä vedellä ja sillä siisti. Kauneus ei viihtinyt katsojan silmä ankeassa korissa. Se tahtoi eloisaan maailmaan, jossa haarukka noutaa heittämään sille lelua. Onko se vaihtunut koiran kanssa paikkoja hampaissa? Ei, sillä on ihan puhdas suu ilman rikosrekisteriä ja unelmia, että välität minusta mitään laitonta tiidereen. Tietenkin kuukahvia ja aurinkoteetä eivät raamatut ongi tänäänkään. Oranssin punainen auringonlasku kuljetti hiekanjiviä aavikon rikkinäisissä taskuissa, koska veren parantama voima puuttui niistä, ja sirpaleiden voima oli käytetty. Vihreä samani oli tullut maan päälle katsomaan. Patoamaton virta ylitettiin kotkan kynsikanootilla. Myös melat olivat ukkosen voimaa täynnä. Sielu loisi jämäkkää iloa auringon etenevissä renkaissa, jotka olivat lakaiseet ilmakehän samanin kutsua kuullessaan. Sudet nylkivät rauhan esiin kuolleista ekoista. Olko se ihmiskunnan ja luonnon voitto. Keijut kantavat onnea varastoista. Sitä tarvittiin taas. Ja pikkulinnut laululaan tekivät sitä varastoa. Intiaanien viisaus maalasi rauhaa taivaan rantaan. Jumala katsoi pilvien toiselta puolelta. Kasoittain onnen kyyneleitä levänneissä sumun torvissa. Ne olivat vain odottaneet lähtöä eteenpäin. Lävitse riemun korvalehtien, jotka kuuluivat laulua lintusten luostariin. Pihkan täyttämistä rukouksista. Juopa alkoi tulla esille loputtomilta kuumatkoiltaan, ollessaan janoinen, mutta toisella tavalla kantoi